No, mitä sä täällä taas levittelis kamois pisiä sekä? Mitä vikaa Pekonissa on? Tykkään munasta enemmän. Kiitos! Ai moi. Kidnappaja haluu rahat heti ja tuplaus palkkios. Koska yötyöt ja isku naama, että sinne me ei mene, niin mene näin. Mun mammani, mun mammani. Kännykkä, mua salaa kuunnellaan. No helvetistäkö minä tiedän? Sen mä tiedän, että mun veljen vaimo, joku vaimon veli. Serkku. Ota vähän. Se kato, kuksa, se on yhdestä siis katajasta tehty. Yks pala, se on jätkä kaivers se heinäkenkä. Millä sen kaivers? No helvetti, nenällään. Kiitos. Kiitos. Siellä mä nyt... Minkä tunturin? Levi. Joo, se on mango. Kyllä mä sen tiedän, mutta kun se on mätä. Siis tämän hedelmän kuuluu olla mätä. To be or not to be. Kari tappaa mut. Tää on vielä pahempaa. Se kertoo Sannille. Häh? Miks sä kertois Sannille? En mä tiedä, ihan sama. Mun täytyis kertoa Sannille, jos Kari antaa mulle potkut, koska mä sanoin mun repliikin väärin. No mikä sulla nyt on? Masennus. No eiköhän mä selviä. Totta kai sä selvit. Sä oot... Mikä p***s? Sisukas. Ai kauhea, kenen kuvasuunnitelma täällä on pöydällä? Käviks meillä jo? Noniin. Ai. Pisse tärähti. No, oot sä sitten rakastunut siihen Iidaan? Sä oot tapana vähän niinku rakastua kaikkiin, ketä sä oot. No en ole. Norjalainen päivittäisessä. Uule ja seksikomennukset.